Kyllä oli vahva kotijoukkue tänään, että näytti kyllä kahteen erään meille kaapin paikkaa aika vahvasti, että meillä sen ymmärtää, että välillä tuo suora hyökkäyspeli ei toimi, mutta nyt ei toiminut väärä hyökkäyspelikään, ei toiminut mikään hyökkäyspeli siihen kahteen erään. Ja kotijoukkue otti ansaitun voiton. Pulinat pois ja sateeseen. Kiitos Risto. Ei ilmeisesti kysymyksiä medialta, ei ole. Turvallista kotimaata. Sano ja sitten tervetuloa Jarno Pikkarainen HPK ja kommenttitoimi. No tasapainoinen peli meiltä kyllä, että ihan voi tyytyväinen olla 60 minuuttisen. Ja tietenkin eka erä tuommoisen tauon jälkeen, niin se on aina semmoinen pieni arvotus, niin se lähti kyllä meiltä ihan kivasti käyntiin. Ja toisessa erässä oltiin tosi vahvoja. Ja sitten viimeisessä niin puolustettiin silloin, kun piti puolustaa ja pelattiin fiksusti, että tyytyväinen tähän otteluun. Kiitoksia valmentajat. Kysykö media? Ei kysymyksiä. Kiitoksia kaikille. Kiitos.